Mutta nyt me halutaan kiinnittää teidän huomiota ensin siihen, että kuntatasolla on kuitenkin se useimmiten se vastuu, kun puhutaan päiväkodeista, kouluista, oppilaitoksista. Ja teidät ehkä valitaan sinne eduskuntaan. Niin, miten turvaisit kaikille kunnille tasa-arvoiset mahdollisuudet ennaltaehkäistä sisäilmaongelmia oppilaitoksissa ja päiväkodeissa? Nimenomaan ennaltaehkäistä. Meillä on vielä joitakin terveitäkin rakennuksia ja niissä terveitä ihmisiä. Siinäpä kysymys ja sitten käsiä ylös, kuka haluaa vastata tähän. Mennäänkö nyt tässä järjestyksessä täältä suunnasta, kuka haluaa vastata? Kiitos OAJilla. Tosi tärkeitä havaintoja siitä, että juurikin vastuut ja sanktiot on niitä kysymyksiä, mitkä pitää saada kuntoon. Ja tämä lähtee myös valvonnasta ja neuvonnasta. Ne pitää olla kunnossa. Pitää olla saatavilla kunnille muun muassa neuvontaa, että miten pidetään kunnossapidosta huoli, ettei rakennukset homehdu, miten huolehditaan ilmanvaihdosta, kemikaalien käytöstä. Ja sitten sanktioita meillä on todellakin vähän käytetty, niin sen takia niitä pitäisi vahvemmin ottaa käyttöön, mutta tarvitaan myös itse asiassa tällainen valtion budjetoima apuohjelma näiden pahimpien ongelmien ensiapuun, mutta se ei voi kuitenkaan ratkaista itse ongelmaa, että toimintatapojen pitää muuttua terveempään suuntaan, että rakentamisen pitää olla terveempää, kunnossapidon pitää olla terveempää ja ne on juuri niitä ennaltaehkäisyn keinoja ja kunnille pitää antaa niihin työvälineitä. Joo, ennaltaehkäisyhän on myös se, että kun tosiaan rakennetaan uutta, niin siinä mun mielestä hankintalakia pitäisi muuttaa niin, että nämä laatukriteerit vahvemmin aina olisi siinä esillä. Sitten myös nämä, kun mitataan tilojen sisäilman laatua, niin sitä pitäisi selkeästi kehittää. Et välillähän on sellaisia tilanteita, että mitataan jotain, mutta sitten ei mitataan toista. Et se voi näyttää se mittaus selkeästi, että et jotain siellä ei ole, mutta samalla oireet jatkuu. No ilman muuta tarvitaan rahaa, mutta mä en usko, että sitä rahaa tulee mistään niin paljon, ei valtioltakaan, että kaikkea saataisiin kuntoon. Että kyllä se lähtee hyvin paljon sieltä kunnista ja monet asiat ovat oikeasti niin kuin helppojakin ratkaista, jos vaan halutaan. Eli kunnat voisivat miettiä sen, että ne laittavat ne omat prosessinsa semmoiseen kuntoon, että joka ikinen vanhempi ja lapsi, julkisen tilan asiakas ja henkilökunnan jäsen tietää, että mihinkä hän ilmoittaa ja millä tavalla mahdollisista oireistaan. Ja rakentamisen laatua pitää ehdottomasti valvoa. Että jos meillä jatkuvasti on tilanne, että meidän rakentajat eivät tee hyvälaatuisia rakennuksia, niin ei me millään rahalla voida sitä korvata. Et kyllä siellä pitää saada niinku asennemuutos myös rakentajille. Ei siihen auta lakimuutokset eikä eduskunta, vaan asenteet rakentajilla. Joo, tässä onkin hyvä. Mä olen sijastamassa tässä Outi Lankia, että jos ihmeteltiin, että miksi mä olen täällä. Ja eli Outi Lankia itse asiassa lähti just nyt tuonne Porvooseen, jossa oli 10 vuotta vanha koulu, joka on nyt juuri todettu, että siellä on vakavat sisäilmaongelmat, ja on siellä nyt tänään tosiaan hoitamassa sitä. 20 miljoonaa on pistetty tähän koulun rakentamiseen. Ja tämä nyt kertoo just siitä esimerkkinä, että ensinnäkin se, että ylläpitoa pitää parantaa ja siihen liittyvää osaamista kunnista, mutta myöskin hankintaosaamista. Että jos ne rakentamisen aikataulut on liian tiukat, niin myöskään pinnat ei ehdi kuivua. Ja myöskin, jos rakentajilla ei ole mitään sanktioita, niin ei ole myöskään mitään vastuuta. Että tähän meidän pitää kiinnittää huomiota. Ja sitten semmoinen myöskin kuntiessa tiedonkulku. Mä kerron Espoosta semmoisen esimerkin, jossa oli tila, tämä oli kirjaston tila, joka oli koulun käytössä, joka oli todettu sairaaksi tilaksi, ja siihen sijoitettiin sitten luokkalapsia, jotka sitten sairastuivat.
Ja sitten siinä kinasteltiin, että kuka salasi tietoa, missä se tieto oli, oliko se tilapalvelut vai opetustoimi. Mutta joka tapauksessa tämän tyyppisiä tapauksia ei pitäisi olla, jos kerran niin kun tiedetään, että tämä tila on jo tutkittu ja on sairas. No, parasta ennaltaehkäisy on se, että rakennetaan hyvin, ja tietysti meillä on ongelmalla se, että meillä on myös paljon materiaaleja, joita me ei tiedetä, mitä ne sisältää. Eli me pitäisi saada lisää tutkimustietoa siitä, mitä täällä seinän takana on ja mitkä on terveellisiä meille ja mitkä ei. Mehän mitataan monesti vain sitä, että onko kosteusongelmaa, ja se on tärkeää, mutta että se, että mitä tuolta ehkä siinä samassa yhteydessä vapautuu tai muutoin jotain liimoja tai maaleja, niin niitä ei ole säädelty, ja se on yksi asia. Sitten täällä edellisessä seminaarissa tuotiin esille, että esimerkiksi kun rakennetaan uusi koulu tai julkinen rakennus tai ylipäätään, niin sen pitäisi olla hetken aikaa niin kuin ilman käyttöä. Eli me liian nopeasti otetaan uudet rakennukset käyttöön, jolloin siellä on paljon hajuja ja maalinhajuja ja tämän tyyppisiä, että sen pitäisi olla kunnollinen niin kuin ilmanvaihto ja sen tilan tasaantuminen ennen kuin se otetaan käyttöön ennaltaehkäisyyn liittyen. Ja kolmantena mä sanoisin kyllä, että hankintaa osaamista kuntiin on täysin mahdollista tehdä. Siellähän on nyt jo rakennusvirhesäädökset lainsäädännössä. Eli jos sieltä löytyy jonkinlaista poikkeamaa, niin tehdään sopimussakkoja kunnollisia. Kunnat on vähän huonoja tässä. Ainakin itse olen huomannut, että Hyvinkäälläkin olisi välillä vähän prepattavaa ja meillä on tulossa uusia säädöksiä. Ja jos mä mietin ihan nykyistä rakentamista, niin itse tuossa Hyvinkään virastotalossa oli 5-6 vuotta sitten sitä rakennettiin ja katsoin jo silloin, että sitä ei ollut suojattu, että sinne vaan vettä meni sisälle. Ja nyt kun olen tässä eduskunnassa ollut, niin kuulin, että siellä on ollut kosteusvaurioita. Että miettikää, 5-6 vuotta sitten rakennettiin uusi virastotalon siipi ja nyt on jo ongelmia. Joo, mä itse tämmöisenä teknologia- ja innovaatiofriikkinä näkisin, että tämäkin ongelma pitäisi nähdä mahdollisuutena. Mehän autoissahan on venttiileissä sensori, joka kertoo, että ilmanpaineet on matalat, ja se on pakollinen tällä hetkellä. Meillä, kun me rakennetaan taloja, niin me voidaan rakentaa sinne kosteussensorit jo valmiiksi. Ne ovat integroitu talon tietojärjestelmään. Eli meidän ei tarvitse odottaa, että siellä sairastuu tai kosteusvaurio leviää, vaan meidän sensorit voi kertoa sen. Jos me kehitetään tällainen järjestelmä, niin me voidaan myydä sen Ruotsiin tai USAan. Eli meillä on älykkyyttä täällä Suomessa ja teknologiaa, niin me voidaan hyödyntää näitä asioita. Joo, näin, mutta siihen suuntaan. Tämä on vain ensimmäinen askel, mutta me voidaan mennä paljon pidemmälle. Meillä on myös kehitetty teknologia, joka pystyy seuraamaan koko ajan sisäilman laatua, ja se voidaan rakentaa sisärakennetusti, eli sisäilman laatua pystytään seuraamaan säännöllisesti, ja siihen on olemassa yksinkertainen teknologia. Se on suomalaista teknologiaa, joka voisi mennä maailmalle kalliilla, eli otetaan se käyttöön tai kehitetään muita. Eli tämä oli sitä ennaltaehkäisyä. Katto joskus vuotaa, se pitää löytää ja todeta nopeasti, että se katto vuotaa tai vesiputki vuotaa. Ennaltaehkäisy voi tehdä monella tavalla uudisrakennuksissa, suunnittelu, sitten se rakentaminen. Me tarkastusvaliokunnassa viime kaudella peräänkuulttiin dokumentointia. Se on nykyisin helppoa. Vastuukysymykset on selvillä, valvontaa, entäs tehonkaan valvontaa ja ammattitaitoista rakentamista, että se on ammattiylpeys, että se tulee se kyltti sinne sitten sen rakennuksen ovenpielelle, kuka tämän on rakentanut, niin sekin jo jotain velvoittaa sen jälkeen. Nämä on ennaltaehkäisiä keinoja ja sanktioita pitää olla tässäkin. Ja uudisrakennuksessa nämä on hyvin ennaltaehkäisiä keinoja. Nämä jo nykyinen rakennuskanta, valvonta, tässä terveet tilat raportissahan on tämmöinen tietynlainen valvonta, moniammatillinen joukko kokoontuu, myös tilan käyttäjät kokoontuu ja käy sitä tilannetta läpi vuosittain. Se on hyvä tämmöistä valvontaa. Sitten vastuut pitää olla selvillä, neuvonta selvillä. Ja sitten ihan tämmöinen konkreettinen juttu, että jos jotain havaitsee joku työntekijä, niin pitää sitten niin kuin osata ilmoittaa oikeaan paikkaan. Eli mä peräänkuuluttaisin semmoista vanhaa talonmiestä sinne takaisin, joka huolehti siitä rakennuksesta. Nyt se on joku huoltoyhtiö anonyymisti jostain, josta ei välttämättä tulekaan kukaan vaikka tilaa sen sähköisesti sinne. Eli tämä on ihan perustavaa laatua oleva asia. Ja OAI on tehnyt ansiokasta työtä. Riina Länsi-Kalliohan meillä oli kuultavana silloin tarkastusvaliokunnassa.
tässä on paljon tehtävissä, ja mä vähän pettynyt, että nämä tarkastusvaliokunnan ponnet ei ole läheskään kaikki vielä mennyt eteenpäin, mutta ehkä jatkossa. Joo, kyllä me tarvitaan nyt ensinnäkin rahaa vanhojen rakennusten korjaamiseen, että kyllä sitä tarvii korvamerkitä jatkossakin. Meillä on tietysti ongelma se, että meidän rakennuskanta on aika pitkälti, tai julkinen rakennuskanta elinkaarensa loppupäässä. Että se parasta ennaltaehkäisy on kuitenkin toki tämä uusien rakennusten tekeminen kunnolla. Ja se alkaa siitä, että suunnittelu on asiallista, rakentaminen huolellista ja sen jälkeen myöskin jälkihuolto, eli se rakennuksen huoltaminen pelaa. Kannatan ehdottomasti näitä kouluisäntiä tai talonmiehiä tai muita, jotka heti reagoivat, kun vesivuoto jostakin tulee, niin siihen saadaan heti paikalle apua. Laatukriteereitä rakentamiseen tarvitaan ehdottomasti ja sanktioitua myöskin. Laatu, jos aina joku rakennusfirma tekee sutta ja sekundaa, niin siltä rakennusfirmalta ei sitten tehdä enää tilauksia. Eli tavallaan tehdään myös tämmöistä poissulkua sitten siltä, että jos laatu on huonoa, niin sieltä ei enää sitten osteta. Rakennuksen valvonta, siis rakennustyön valvonta on erittäin tärkeää. Kuiva ketju rakentamista pitää hyödyntää ja myös näitä elinkaarimalleja, jolloin silloin esimerkiksi koulurakennus onkin rakennusyhtiön vastuulla eikä kunnan varsinaisessa omassa omistuksessa. Ja jatkaa ihan tuosta edellisestä. Espoossa on tehty nyt opetuslautakunnassa valtuustoa myöten tämä päätös, eli meillä on public-private partnership-mallilla, PPP-mallilla toteutetaan kuiva ketju 10 rakentamisen periaatteella. Siellä on kymmenkunta kohdetta. Uusia rakennuksia. Me ollaan tehty linjaus siellä tilapalvelut, että jos korjausaste on 80%, niin puretaan vanha. Eli se vanha laastarointitie on lopulta. Mä tiedän itse, olen Kuitinmäen johtokunnan koulun puheenjohtajana, sitä koulua korjattiin 5 vuotta takaperin, 5-6 miljoonaa. Nyt siellä oireillaan ihan yhtä pahasti. Se puretaan nyt maan tasalle. Korjausaste on yli 80%. Tulee kuivaketjurakentamisen täyttävä uusi rakennus. Mä lisäisin tätä että terveydenhuoltolaki pitää laajentaa myöskin varhaiskasvatuksi. Meillä on nyt puhuttu päiväkotien varhaiskasvatuspuolesta ollenkaan. Eli meidän pitää sitä lakia laajentaa koskemaan myös varhaiskasvatusta. Nyt se ei ole näin vielä. Eli päiväkodissa on ihan yhtä suuret haasteet tässä asiassa. Ja sitten lisäksi mä kyllä kanssa, niin kun tässä tämä rakentamisen laatu on monta kertaa tullut esille, niin siihen mä nyt enää lisää, mutta työterveyshuollon, työn ja työolon terveellisyyden ja turvallisuuden selvittäminen ja arviointi. Ja näissä pitäisi myös nämä terveyshaitat selvittää ja arvioida kuukauden kuluessa. Eli nämä prosessit kestää aivan liian kauan. Ja viimeisenä on uudelleen sijoittamispalvelut. Mä tiedän opettajakollegoita, ne on kuudennessa sijoituskoulussa. Isossa kaupungissa, en sano nimeltä sitä kaupunkia, mutta 6. koulu ja vieläkin oireilee siellä. Eli ei ole tarjottu kunnolla uudelleen sijoittamispalveluja. Hän on vakituinen virka, pitäisi olla oikeus siihen. Eli tätä pitäisi kehittää kunnissa ja kaupungeissa. Kiitoksia jälleen kerran vastauksista. Tyydyttikö nämä vastaukset tähän? Vastasiko oikeaan ennakkoon? Eli että tehtäisiin ennakkoon. Mitä siellä kunnassa tehdään ennakkoon? Tuliko vastauksia riittävästi? Toivottavasti seuraavassa kysymyksessä saa vielä konkreettisemmin ehdokkailta sitä ajatusta, mitä jokainen itse aikoo tehdä. Nyt sitä mä en ehkä kuulu. Tärkeitä asioita sanoitte, kyllä. Se täytyy sanoa, että kouluisäntien palauttaminen ei ratkaise. Mä oon nähnyt senkin vaiheen, että se ei liity